on hyvä kova. Ja me löydettiin täältä tämmönen ukko, joka tietää näistä peleistä pikkusen enemmän. Valitettavasti loukkaantuneena. Mutta kerro vähän, mitä pelaaminen ja maajoukkue sulle merkitsee? Tosi paljon. Mä pelasin mun ekan maajoukkuepeli 15-vuotiaana Hollanti vastaan ja mä oon ollut jokaisessa ikäluokassa mukana. Ja nyt mä saan olla A-maajoukkueessa mukana ja mä oon saanut toimia kapteeninakin, niin se on hemmetin iso juttu. Millainen se on niinku pelitapahtumana ja tavallaan niinku leirinä sitten pelaajalle niinku tulla mukaan? Se on hieno. Päästä pois vähän seurajoukkueesta ja tulla Suomeen ja maajoukkueeseen ja nähdä joukkuetoverit. Että se on hieno asia ja se, että saa edustaa Suomea, niin se merkitsee kaikille tosi paljon. Onko teillä jonkinnäköisiä sitten niinku ajatuksia siitä, totta kai, että olette kundien kanssa puhunut, että millaiset tavoitteet, tulostavoitteet olette antanut tähän näille karsinoille? Kuitenkin aika tiukka lohko. Se on aika vaikea lohko, mutta unelma on aina sama. Se on, että me haluamme päästä kisoihin. Ja mä olisin tosi pettynyt, jos mun A-maajoukkueura päättyisi ja mä en olisi päässyt kisoihin. Et se olisi kyllä ihan hemmetin huono juttu. Miten sä luulet, että tän illan pelissä käy? Me voitetaan. 2-1 sanoisin. Ketä sä koet, että on tällä hetkellä maajoukkueen niitä nousevia tähtiä, jotka niinku tulee kantaa joukkuetta vielä 10 vuoden päästä? Hyvä kysymys. Robin Lud on ollut tosi hyvä nyt viimeinen vuosi, sanoisin. Että se on tullut tosi vahvasti mukaan ja siellä on monta hyvää pelaajaa, että Pukki tekee loistavasti siellä Tanskassa ja paukuttaa maaleja ja Roman Venäjän liigan paras pelaaja ja Nikke on päässyt Bundesliigaan ja meillä on hyviä pelaajia, mutta kyllä nämä nuoret tulevat esiin koko ajan enemmän ja toivottavasti sellainen kuin Jolle Pohjanpallo saa vieläkin enemmän vastuutasossa Leverkusenissa, että hyvältä näyttää, että tulevaisuus on kyllä valoisa. Hyvä, hei, kiitos haastattelussa ja onnea tuleviin peleihin. Niin, no sanotaan, että se oli aika 50-50, että ehkä sanotaan, en tiedä kummalla sitten se meni voitto, mutta totta kai on se vähän hämmentää, mutta se tiedettiin jo valmiiksi etukäteen ja kuitenkin. Että ei siinä sinänsä mitään, että hyvä fiilis oli startilla, oli kiva pelaa. Ensi viikolla, nyt huomenna lähdetään takaisin ja lauantaina on Hampuriin vastaan ja mitä nyt tiedän, niin mä taidan, en ole kunnossa oleva hyökkäjä. Se on tavallaan mukana tehdä positiivinen asia, vaikka se ehkä joukko ei ole niin hyvä. Että sitten lauantaina Hampuri kotona ja keskiviikko Romaa vastaan Tsemppäri sitten kotona kanssa. Että mielenkiintoiset 10 päivää tulossa.